Osta vene. Se kannattaa. Vene! No ethän siellä ihan jäljestuu, näinhän mies on. Pysäytä, et varoita. Minun ruppee huimaamaan. Pitiiks siu mennä hommaamaan tämmönen työpaikka, mikä on näin korkein? Kuule, Malmin lennonjohtoon. Onks tää Malmin lennonjohto? Me ollaan nyt uramme huipulla. No siltähän tää näyttää. Os hiljaa. Ääni kuuluu, mitään ei näy. Se on Piperi. Se on lennonjohto täällä, kun lankailee. Joo, keskelle vaan siihen. Ja mieluummin vasta tuulee. Me otin Piperi alas. Ota siellä se Cessna ylös. Joo, hänhän on tullut jo. Se on CD. CD3. Ei, onko se naisten vai miesten CD? En mieti ja pitää katsoa lukujärjestyksestä. Ei se olekaan CD, se on DC. Niin, se Eikä on tässä sanota mitään, se on vissiin molempiin. Ne sotki, se onkin WC. Kuule, No, eiköhän me nyt hoideta vähän omiin yhteyksiin. se meinaat, että me soita Vermoa. Soita siihen, mie kyttäilen sillä aikaa. Me lankkaan. Malmi calling Vermo. Malmi calling Vermo. Ei mie mitään callingia tilata. On hiljaa. Joo. Terve! Kuule, se vitos lähtöö. Mitä sä laitat vitos lähtöö? 15 markkaa. 15 markkaa tulee kaverilta. Jälkikäteen tietysti. Joo. Mitäs me tehdään niitä autojen kanssa? Pannaan synkro peittäin. Mie käy vähän kuuluumassa, ettei meidän linjat sekaisin. Hoitele siellä yhteyksiä sillä väliin. Mie läksin menemään jo tänne päin. Joo, me pannaan synkro tukka. Juu. Kylmä rauhallisesti. Hei, palavaa. Me soitan saman K-kauppaan. Just niin. Sitten me olin sanomassa, että Villellä mennään tänään lista umpeen. Malmi Koolin K-kauppaan. Kuule, mie kuittaa sen tilin. Joo. Joo. Ne rupeaa tulemaan takaisin päin. Tulee. Joo. Selvä. Ei muuta. Näkemiin. Triisero vaan, ei mitään hätää. Iisisti vaan. Pikkasen tuulee vindi. Rullaus. Nyt lähdetään hätään. Se on rullaus meno. Jotain rullataan nyt. No meillä lujaa. Mie tuun peräs yhtä lujaa väliin. Perässä kovaa. Se rullaisesti tuun yhtä lujaa, kun mie yhtään herkälle siusta. Kuule kylkää. No? Haluaisitko koittaa mun monoa? Hyi! Tässä ei kyllä ruveta koitteleen. Hop, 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 hop. Päivää. Päivä. Tulin tämän nilkkavammani takia. Ja? Ne paperit on tänne lähetetty. Se on Pekka Inkerin Himo Koljonen. Ja se oli tapahtunut tuolla Patkastainissa ja niversiteet repesivät. Ja tästä on nyt mennyt aikaa sellainen 3 kuukautta, että missähän ne rahat viipyy. Juu, täällä teillä on tämä anomus. Kaikki näyttää selvältä. Joo, Himo Koljonen väliviivalla. väliviivalla joo. Asia selvä. Te olette toimittanut meille lääkärintodistuksen On kaikki tarvittavat paperit. 2 kappaleena Joo. A, B vai C lomakkeella.
Muistaakseni B. Selvä. Muutama lisäkysymys. Niin? Onko teillä sauna, On. sähkö vai puu? Se on puusauna. Elävätkö vanhempanne? Elävät. Miksi? Ne on hyvässä kunnossa. Onko teillä koira? On. Asia selvä. Minkä rotuinen? Labradorin noutaja, vaalea. Asia on harvinaisen selvä. Vielä muutama. Käyttäkö töissä autolla, bussilla, ratikalla, pyörällä? Useimmiten pussilla käyn. Selvä. Sitten vielä muutama. Puhutteko ruotsia, Puhun. saksaa, Välttävästi. ranskaa? Ei oikeastaan. Selvä. Harrastatteko pujoallergiaa? En ymmärrä, mitä se on. Ette ymmärrä. Laulatteko yksinänne? Laulatteko porukassa Laulan, jos on tarvis. päivittäin? No ei päivittäin. Sitten vielä muutama. Asutteko kerrostalossa? Ei kun puutalossa, omakotitalossa. Omakotitalossa. Se ei kuitenkaan ole rivitalo. Ei ole. Käytättekö kiltonahkakenkää? Joskus. Kuinka usein? Kerran vuodessa, 2 kertaa vuodessa, 3 kertaa vuodessa? No kerran 3 vuodessa? kertaa vuodessa. 3 kertaa vuodessa, asia selvä. Ajatteko partaanne päivittäin? No näin voi luonnehtia. Sähkökoneilla? Sähkökoneella joo. Sähkökoneella, asia selvä. Käytättekö hissiä? No jos on. Jos on, selvä. Jos ei ole hissiä, käytättekö hissiä? No sit kävelen. Asia selvä. Luetteko dekkareita? En. Ette lue. Milloin kävitte viimeksi hammaslääkärillä? Vuosi sitten. Selvä. Tämä vaikuttaa nyt tähän mennessä aivan selvältä. Sitten vielä yksi kysymys. Panette nimenne tuohon. Olitteko te rinteessä paikallanne vai olitteko liikkeessä kaatumistapahtuman sattuessa? No kyllähän olin liikkeessä, joo. Horjahdin liikkeessä. Odehditte liikkeessä? Joo. Voi voi. Voi voi. Tämä on vapaa-ajan vakuutus. Me emme korvaa liikkeessä olevia ja tapahtuvia vammoja. Se kuuluu liikennevakuutuksen piiriin ja teillä ei ole autoa. Voi teillä ei myöskään ole liikennevakuutusta. Ei saa. Joo. Terve! Terve! Kaadoin sufeen valmiiksi! Korjaan! Kahvin! Kiitän! Tiedätkö mitä? No! Minua harmittaa! Mikä? Vaimoni otti ja lähti ja jätti minut! Lähtikö? Jonkun toisen vuoksi? Lähti vieraan kaverin mukana, eikä ole näkynyt 3 viikkoon. Mitä tehdä? Pehmität pitkällä rumputulella! Sen jälkeen hyökkäät kimppuun, vyörytät ja valloitat takaisin! Lepo! Kiitän! Kerralla! Kerrolla! Kerrolle! Tummat silmät, ruskea tukka, koskaan niitä hylkäisi en. Lämpöinen on poskensa nukka, huulillaan kun tunnen mä sen. Tummat silmät, ruskea tukka, niihin kerran langeta sain. Syrjällään nyt on sydän rukka, rakastan niin häntä vain. Elämän niin tyhjäksi luulin, ja sitten hän jo saapuikin. Kun hänen äänensä kuulin,
sydän rukka, rakastan niin häntä vain. Ympärilleen kädet hän lai. Terveisiä täältä Lampivaarasta kaikille kansoille, myöskin afganistanilaisille taas ja myöskin Irfiinille. Hän on erittäin fiini, nimittäin Irfiini. Ja rouva, hyvä vaan. Ei mikään punaviini, vaan irfiini. Niin, eikä munaviini. Likööri, munalikööri. Mikä? Se Kööri, koko kööri, likööri. No Hei, niin, papa, turpas huppuun, niin kerrotaan viimeinen asia. Selvä. Nimittäin nyt kävi oikein hasusti, nimittäin tälle herkiä hetkeksi. Niin, kävi oikein hasusti tälle Haima-Aslakille. Nimittäin hän koki tuossa toissapäivänä kasvihuoneilmiön jatka. Hyvin voimakas kasvihuoneilmiö paukahti silmille yksi päivä. Kyllä. Perkele, kun mä olin niin rapulassa. Tai missä lienee pelloreunassa oli, niin sanotaan näin, niin siinä sitten rupesin päivää ja roppaa pystyttämään yhtä aikaa. Niin nyrjähti selkä niin huonoon kuntoon, että minä kaatusin suoraan klaasin läpi kurkkupenkkiin. Kyllä. Ja pelkeestä kuolin. Kyllä, Niin. sellainen on Sitten makasin siinä 4 päivää lasin sisällä ja se keräsi sitä happoa hengityksessä, mitä lienee sinne kasvitupaan ja sinä perkelee tulit piippuun. Se oli minun vika. Sytytit piipun ja silloin se räjähti koko pelto ja se oli kasvihuoneilmiö. Ja kuulimme, että Lokan rannalla oli kaloja tullut kuolleena rantaan huutamaan apuvangia. Ja Karasjoelta oli mennyt ikkunoita. Ei niin oli, herra Karasjoelta. Meitähän ei se muuta kuin piristi. Niin, että se kasvihuone ihmisliöstä. Sivistyssanan. Lähetäs pelkyttelemään. Lähethän. Ja mennäänkö huuolla? Huuvolla. Nun, hukanun, Hukaloilla. Nun, hukanun, hukaloilla. Haista ilmaa. Kuule, No, mentäisikö katsomaan kuukkelin pesää? hyi! Tänään ei kyllä katsella mitään pesää. Hyvää iltaa. Olemme tällä haavaa tutustumassa bussiliikenteen kannattavuuteen. Siitähän on ollut moniaita mielipiteitä sekä yleensäkin koko bussiliikenteestä. Menemme katsomaan erästä linjaa, joka viime aikoina kuulemma on tuottanut pelkkää voittoa, vaikkakin tällä linjalla ja liikennöitsijä itse on luopunut kokonaan rahasta maksuvälineenä. Tässä meillä on liikennöitsijä, bussinkuljettaja Turkinkalkkuna. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Voisitteko vähän kertoa tästä, millä tavalla te olette uhmannut yleisiä käsityksiä bussiliikenteen huonosta kannattavuudesta? Millä tavalla te rahastatte matkustajia? No, miksenpä voisikin kertoa. Kertokaa toki. Niin, meillä on tämä systeemi lähtenä muuttumaan. Sillä keinon, jotta niin kuin sanoittakin tuossa vissiin alussa, ettei me käytetä rahaa maksuvälineenä, vaan me olemme siirtyneet näihin niin sanottuun vähän erilaiseen maksutapaan. Tässä meillä on nyt tällainen hansikas. Tämä on nyrkkeilyhansikas ja tällä lyövää asiakasta lärppään. Kuinka pitkälle tällä pääsee? Tämä on vain 1 pysäkin väli. Tämä on sen verran pehmeä eikä käy kipiään kovasti, niin sillä pääsee. Mutta sitten meillä on 2 pysäkin väliä. On tämä. Se otetaan tuo remmi pois ja tällä hivautetaan. Sillä mennään 2 pysäkin väliä. Viikonloppuisin ei pääse kuin 1 tälläkään. Sitten meillä on oikein sellainen, niin kuin sanotaan, että kaupungin osaa pääsee jo vaihtamaan, niin tällä. Ja tällä siis myöskin voidaan vaihtaa vain teidän liikenteen
pussissa vai? Juu, kyllä, ja jos vaan asiakas haluaa, niin kyllä saa vaihtaa. Ja sitten meillä on viikkokortti. Se tapahtuu tällä välineellä. Siinä vaihdetaan miestäkin välillä, että se varmasti tulee maksettua, kun yksi mies on tietysti rajallinen. Eihän sekään jaksa. Lyömämies siis tämä. Tämä on niin iso maksuväline, että maksetaanko tämä tässä etu- vai takaosassa bussia? No, tällä yleensä niin se menee ihan etu- ja takaosassa, että siinä joutuu vähän kipittämään jo perässäkin. Ja huuto on tietysti melkoinen. Niin. Mutta sitten meillä on vuosikortti. Ja se tapahtuu sitten tällä ja ihan etuovella ennen kuin on autoon astunut. Ja sen voi myös vaihtoehtoisesti, sillä saa myös sellaisen niin sanottu sightseeing Päijänteen ympäri tällä vehkeellä. Jaha. Että tämmöistä. No, eipä tässä sitten muuta kuin kiitämme kovasti Turkin kalkkuna kuljettajaa. Kiitos. Kiitos. Näkemiin. Tämä tästä tällä kertaa. Eihän tää mikään kummoin paikka on, mutta kyllä täällä ainakin tarkenee. No, tällä siinä yleensä on. Kyllähän säkin, Einari, varmaan oot nähnyt. Otat siellä limpsaa? Joo. Hyvä, niin. Urasaikaa jos jonkunnäköisiä paikkoja. Mut keikka kun keikka. Näin se Niinhän on. se on. Milloin sä oikein aloittelit? Eikö se 50-luku ollut? 50-luvun puolesvälissä. Niin just. Sitä me muistelee, että se on 5-5. Vanha konkari, kyllä sä oot kans nähnyt. Kaikki kummat kiertänyt tässä maassa. Joo. Mehän oli vissiin silloin pahin moillaa 55. Se oli aika kipi silloin. Niin oli, mutta kaikessa on pyöritty. No niin. No, ootko siellä kuullut mitään viimeisintä Niin, tarinaa? meillä on aina sellainen tapa ollut täällä, että mä oon kerrottu juttu. Onko sulla? Kyllähän niitä kaikenlaisia juttuja kulkee. Yksi, minkä mä kuulin tässä, se oli soda-aikaan Matti Jurva, niin oli tilattu sitten keikalle. Ja, no, Matti meni vähän sitten nauttineena sinne ja Niin. järjestäjä oli hirveän vihainen siinä sitten. Ja kertoi, että kehtaatte tulla tuossa kunnossa. Niin. Matti vaan sanoi rauhallisesti siihen, että tehän tilasitte, te soititte itse, että mitä otitte. Matti Jurva. Olikohan se sitten Ramblers-aikaa? On mulkin tossa Reiskat kuuli just tossa yksi päivä Kruuvin kulman nähtiin siinä, niin se kertoi sellaisen tarinan, että ne on mennyt johonkin keikalle sitten Seurojen talolle ja siinä oli sitten se vahtimestari tullut siihen ja se oli Reiska kysynyt siltä, että minkälainen akustiikka täällä on, niin se oli se vahtimestari sanonut, että kyllä se iltaan mennessä paranee, että kun noin painikisat on ollut ja ne tuulettaa, niin se paranee sitten. No, juttunen. Mutta että eiköhän me lähdetä polkaiseen se keikka. Keikka. Mennään tekemään. Johan toi tiukukin repii, että... Joo, tuut sä peräs, niin me mennään siinä. Johonka mitenkä vaan sovitaan, mutta että... Ei no Rytmipoleron kun kaikuu taas, saavuthan keinumaan. Käsivarsilleni arvahin, taipuen rytmihin. Silmis kun katson rakkahin vain, tunnen taas kuinka näin sinä vaan. Minut saat valtaan ihmeelliseen, minut heikoksi teet. Tanssiessain kanssa häipyy muu, aikakin seisahtuu. Sylihin jäät ja pilvehen piiloutuu täysi kuu. Piiloutuu täysi kuu.
Kiitos. Kiitos. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä lähtee ääni helposti ihmisestä ulospäin, tulee kurkun kautta. Ja vois sille mitään. Me on vissiin perhana niin herkkä, että toi käy toi ekan laulun niin. No mennään huiliin vähän. Mä huin.